Millä tavoin tämä pelto on raivattu? No se on lähti siitä käyntiin, että isä lähti auringon kanssa nousi yhtä aikaa ja lähti ja pamaatteli kantoja ilmaan. Ja sitten herätti pojat sinne 7 aikaa ja meitä oli siihen aikaan 5 kappaletta. Ja Paakinen näissä kiikuttiin aina sitten, että loppukanto lähti pois ja sillä keinoin on raivattu. Yhtään ei ole koneella tehty, että ne on kaikki käsin tehty. Minkälaisia eläviä teille tällä tilalla on? Meillä on ollut 5 lehmää ja 4. Se on ensin siitä sen yli on noussut ja sitten joku muulikka siinä. Käyttekö sivuansiossa? En ole käynyt, kun hävitin hevosen pois, niin en sen jälkeen ole käynyt siellä. Ja eikä niitä ei paljon ollakaan, nehän koneet tekee ne hommat. Ei sunkaan sillä muuta kuin ne ripposet hevosmieli jätetty ja niistä ei paljon parane sitä. Oliko teillä muita syitä hävittää hevon? No kyllä oli. Se oli se verotussysteemi, joka tuli silloin aikanaan, niin maatalouden veroa uudistettiin. Niin se oli semmoinen juttu, että kyllä ne monet muutkin hävitti sen takia hevosen pois. Joudutteko mitään muuta toimenpiteitä suorittamaan, että siitä tilanteesta silloin selvisi? No ei varsinaisesti. Minä nyt olen tähänkin asti maksanut suhteellisesti veroa tästä tämän kustotilasta, mitä yleensä maksetaan. Ja ei se mulle suurempia muutoksia sinänsä tehnyt. Joillekin se saattoi tehdä paljonkin. Ja ehkä tuli niin vaikea sen tilanteeseen, että joutui tilansakin ja luopumaan siitä koko ammatista. Saattoi sellaistakin tapahtua. Onko tässä naapurissa lähettyvillä tai kauempana paketoitu peltoja viime vuosina? Kyllä on. Tuollakin on yksi pakettipelto. Siinä on noin 7 hehtaaria. Se on yhden poikamiehen omistuksissa se. Mutta kyllä tässä pakettipeltoa on likelläkin. Miltä se tuntuu katsella tuollaista paketoitua peltoa? No kyllähän se vähän synkältä tuntuu, kun se ajattelee, minkä työn niissä on tehnyt ja mikä työtuntimäärä siihen on uhrattu. Ja nyt ne pannaan. Kai ne olisi ollut parempi, kun olisi antanut ne lepäät olla silloinkin siinä, mutta mikähän lie ollut usko maahan ja parempaa tulevaisuuteen silloin ollut, mutta nythän se on. Kai mielellään suosisi, että nämä tämmöiset pikkupellot pantaisiin vaan näreen taimia kasvamaan. Sekä olisi tämä yhteiskunnan etu sitten vissi. Teillä ei ole ollut suunnitelmia paketoinnin suhteen? No ei ole vielä tähän asti ollut ja kyllä se sillä lailla on, että voi olla, että ei. Herrat saa vielä vähän aikaa tuumata ennen kuin minä paketoin. Olen esittänyt, kun tuolla liikepaikassa on kulkenut, että pitäisi panna peltoloille laskea asfaltti, että Hollannista saisi kuulemma sen voin niin halavalla, mutta minusta tuntuu, että hyvä kun saisivat ne katuunsa asfaltoitua, niin siinä olisi ihan tarpeeksi homma. Tuossa haluaisin puuttua erääseen asiaan, kun siirryttiin 5-päiväiseen työviikkoon ja silloin meidän tilikaus jatku 5 päivällä. Ennen me saatiin seuraavan kuun 15 päivä maitotiliin. Ja nyt kun siirryttiin 5-päiväiseen työviikkoon, niin meille selitettiin, että kun tähän siirryttiin, niin me ei voida maksaa maitotiliä ajallaan niin kuin ennen. Nyt käy niin, että valtio ja kuntien virkamiehet saavat tilinsä joka kuukauden 1. päivä ja rakennustyöväen liitossa se tulee joka viikko ja muilla aloilla joka 2 viikon päästä. Mutta meille se maksetaan seuraavan kuun 20. päivä. Tuntuu siltä, kun me ensin olisi täältä kuljetettava se tuote ja sitten jalostettava ja jopa ulostettava ennen kuin sitä pystyy meille tilin maksamaan. Viime aikoina on puhuttu aika paljon pienviljelijän tulotason kehittymistä viime vuosina. Toisaalta on väitetty, että puheet jälkeenjääneisyydestä eivät pidä paikkaansa. Onko pienviljelijän tulotason jälkeenjäänyt joistakin muista väestöryhmistä? Kyllä se niin täytyy sanoa, että kyllä me se täällä paremmin tiedetään se homma kuin muualla, että missä suhteessa me on jälkeenjäänyt. Sen jo siitä tietää, kun monien yrittäjäeläkemaksut jää ulosottomiehen huostaan, niin kyllä kai se todistaa se, että jostakin me on jääty jälkeen. Te olette tämän viljelemisen ohella monissa luottamustoimissa. Minkälaisissa toimissa te olette? No joo, niitähän tietysti on tullut. Täältä on ne viisaammat lähteneet, niitä on jäänyt sitten meidän harteille niitä tehtäviä. Kyllä mä oon kunnanvaltuutettu ja sitten kunnanhallituksen jäsen ja
on tuo sairausvakuutustoimikunnan jäsen ja niitä. Sitten on niitä muita pieniä lautakuntia mukana. Minkälaiset asiat ovat tällä hetkellä kunkin kankaalla kunnalliselämässä niin päällimmäis? No ehkä on tärkein, jos sanotaan, niin on liittyminen. Se tuntuu olevan yleinen käsitys, että pitäisi päästä liittymään jonkin suurempaan kuntaan sillä veronmaksajalla. On lähtenyt täältä pois, että ei niitä pystytä asioita hoitamaan enää näille ihmisille. Eläkeläiset on lisääntynyt siinä määrin, että ja veronmaksajat lähtenyt taas pois, että kyllä tässä vaikeuksia varmasti on tulevaisuudessa. Mitä te teette vapaa-aikana, niin jos sellaista löytyy? No ei täällä muuta paljon ole. Pingoahan sitä on pelattu, kun ei ole. Se on vahinko, että ei oppinut tennistä pelaamaan nuorena. Eikä ne enää muutkaan paljon täällä harrastavan sitä. Mihin se perustuu tuo pingon suuri suosio Konginkankaalla ja ympäri maata? No niin, siinä tietysti. Kyllä kai siinä pohjimmaina syynä on se halu voittaa. En minä muuta ymmärrä, vaikka ne kehuu, että aikansa kuluksi. Mutta kyllä ne kovasti pahollaan, kun ne lähtee, kun ne ei ole saanut mitään. Että viimeisen kerran he jo kävi, mutta seuraavan kerran istutaan samalla tavalla uudestaan. Teinkö tuo yhteiskunnalliset edut, niin kuin sosiaaliturva ja tällaiset, niin miltä ne pienviljelijästä näyttää? No niin, silloin aikanaan kun luotiin sairausvakuutusjärjestelmä, niin silloin tätä maatalousväestöä on vennottu huolia koko se järjestelmän piiriin, mutta kumminkin se tuli siihen. Ja nyt on huomannut, kun siellä on istunut, niin kyllä ne kaikista pienimpiä päivärahan saajia on ne, nämä maatalousihmiset. Ei niille tule kuin se kaikista pienin päiväraha, vaikka ne maksaakin koko bruttotulosta sen sairausvakuutusmaksu, mutta sitten kun sairausvakuutustoimikunta tekee päätöksiä, niin sinne on tullut verolautakunnalta, verojohtajalta, niin työtuloselvitys, jossa sen työtulon mukaan, minkä nämä ihmiset on tehnyt, niin annetaan se päiväraha, ja se on joka kerta niin se pieni. Kuinka paljon se on? Se on se 10 markkaa nyt tällä hetkellä. Oletteko havainnut mitä muita epätasa-arvoisuuksia tässä sairauspäivärahaa tai muissa sosiaalipoliittisissa kysymyksissä? Kyllä ainakin sairausvakuutuspäivärahassa on sikäli epätasaisuutta, kun siirryttiin 5-päiväiseen työviikkoon, niin näille kumminkin näille, jotka sai sen edun osakseen, niin niille maksetaan 6 päivältä. Sairausvakuutuskorvaus, mutta meille, jotka tehdään 7 päivää viikossa töitä, niin se tulee vaan samalla lailla 6 päivältä. Kyllä kai tässä jotakin korjattavaa. Ota esimerkiksi automiehen, niin joka sattuu työvuoro sunnuntaiksi ja hän sairastuu silloin, niin hänelle maksetaan silloin 7 päivältä korvaus. Mutta meille sitä ei tehdä ja kyllä minä näkisin tässä epäkohan. Paljonko on äitiyspäivärahaa tässä elämänpiirissä? Se on 10 markkaa. Onko se yhtä paljon kuin luulisitte tarvittava? No siinäpä sitä onkin. Ne, jotka lähtee nyt suurin puheen ja sanovat, että noudattaisivat tätä tasa-arvoa, niin kyllä minusta olisi tuntunut, jos oikein tasa-arvoa lähdetään noudattamaan, niin kyllä se, joka olisi pitänyt lähteä jo siitä synnyttäjistä, tämän maan synnyttäjistä alun perin. Sillä eihän ole oikein, että toiset saa työtulojensa mukaan korkeat päivärahat, kun on synnytyslomilla, ja toiset on sen alimman piirissä. Sillä kysymyksessä ei ole varsinainen sairaus, vaan se on se iäaikuinen temppu, jonka Aatami opetti Eevalle, että se on johtunut kai siitä, jollekin on tullut vahinko ja jollekin, joka on halunnut tulla sitten siihen tilaan, että jos lähdettäisiin tasa-arvoa toteuttaa, niin kyllä se olisi pitänyt lähteä siitä äitiyspäivärahasta ja asettaa tämän maan äidit samaan asemaan siinä suhteessa. Paljonko arvelitte saavanne työeläkettä noin kun eläkkeelle tulette? En nyt osaa varmasti sanoa, mutta se voisi olla siinä 100 markkaa se voisi olla. Kuukaudessa? Niin. Osaan tarkemmin sitä sanoa, mutta kuitenkin ei se paljon ylitä mene, jos siihen sitten kansaneläke tulisi varsinkin mukaan. Teillä on siinä naru kädessä. Mitä te punotte? Vasikalle kinternarua. Ei tähän tarkoitus itse saa vielä tarttua, mutta vasikan panisi kinteriin. Sairaus- ja äitiyspäivärahassa on epätasa-arvoisuutta, samoin työaika- ja eläkekysymyksissä. Mistä teidän mielestänne johtuu tällainen räikeä epätasa-arvoisuus Suomessa?
Niin, kyllä kai siinä perimmäiset syyt on ne, että tämmöinen väestöosa tarvitaan varsinkin vaalien alla. Eihän niillä poliitikolla ole, mistä ne puhuu, ellei ole tämmöinen kurjalisto heidän käytettävissään sitten, kun vaalit on. Vaalien aikana me ollaan jopa tarpeellinen väestö. Eihän se muuten, eihän kannata puhua noista vuorineuvoksista ja piisposta. Ne on unohdettu ja silloin, mutta pienviljelijä on tarpeellinen, josta herrat puhuu ja kauniisti antaa vielä akolle kättäkin, kun ne käy täällä, että tulkaa nyt, että kyllä teidän asiat korjataan, kun käytte vaan vaalilla. Mutta sitten ei vaalien jälkeen puhuta yhtään mitään. Ei lehdistö eikä mikään muukaan. Mistä se johtuu, että kuitenkin joillakin aloilla näitä kysymyksiä on saatu korjattua? No se johtuu kai siitä, että siellä on väestö semmoista, että se ei tyyvy saneluratkaisuihin. Ne vaatii, ja se on oikein, että vaatii. Tämä väestöosa on niin hajallaan, ei ne osaa vaatia vielä itselleen riittävää toimeentuloa. Miksi järjestäytyminen on niinkin hajanaista kuin se on? No se on varsinkin maaseudulla, niin se on, koska maaseudun pienviljelijäväestö jakaantuu poliittisesti eri leireihin, niin se kai siinä johtaa sitten, että ne ei oikein niin suurten isäntien joukkoon sitten tämä pienviljelijäväki ole vielä sopinut tai soveltunut, mutta asiahan on kumminkin yhteinen sikäli, että maasta saatu tuloon ja sille hinta, niin sehän tulee suurelle, niin kuin pienellekin, joskin sille suurelle tietysti suurempana. Mistä sitten johtuu epäluulo voimakasta kaupallista ja ammatillista järjestäytymistä kohtaan? En minä usko, että se nyt enää, kyllä se on siinä kehittymässä, että epäluuloja enää siihen on kyllä varmasti nyt on tämäkin väestö terästynyt, joka on jäljelle jäänyt, että kyllä se varmasti tulevaisuudessa tulee etujansa valvomaan entistä paremmin.